Tervetuloa Hakan Mustavalko TV:n tämän kauden viimeiseen pregame-haastatteluun. Kauden ratkaiseva ottelu, missä eurokarsinta paikka ratkeaa FC Haka ja VPS:n välillä on alkamassa noin tunnin päästä. Ja tähän viimeiseen otteluennakkohaastatteluun on kunnia saada Hakan entinen puheenjohtaja Heikki Sormunen. Moikka. Kiitos, moi moi. Toimit FC Haka Oy:n hallituksen puheenjohtajana 2010-2012. Se oli vähän toisenlaista aikaa kuin tällä hetkellä. Elettiin sellaisia hetkiä, että koko seuran olemassa oli uhattuna. Minkälaisia muistikuvia noilta vuosilta on? No sehän oli erittäin haasteellinen aika. Velkaa oli niin, että ranteita pakotti ja osa sponsoreista oli hävinnyt. Ja koko tämä organisaation rakenne oli uhattuna. Ja siinä tilanteessa, kun lähdettiin liikkeelle, niin piti tietenkin vakiinnuttaa jotenkin se huono asema sillä tavoin, että pystyttiin rakentamaan siitä eteenpäin. Ja se oli kyllä todella tuskallista aikaa. Elettiin niin kuin viikko aikataululla, rahaa ei ollut, kassanpohja pilkotti ja piti niin kuin uudestaan käynnistää kaikki ne yhteydet, joita pidettiin luonnollisena. Muutamia vahvoja onneksi pysyi, mutta ei ne oikein riittänyt siihen, koska se mikä siinä odotti oli tietenkin kustannusten leikkaus, lainojen uusiksi neuvottelu, osittain apportion hakemisia ja neuvotteluja ja tämmöistä. Eikä helpoin ollut myöskään verottaja eikä palloliitto. Joo, ei varmasti. Se ei voida sanoa, että se oli koko päivätyö, vaan se oli ennemminkin koko vuorokausityö, eli siinä ei tunteja paljon laskettu. No siinä ei todellakaan laskettu ja kyllähän se näkyi ja tuntui. En mä ollut mikään nuori mies silloinkaan. Ja. Kyllä. Mä oon ymmärtänyt, että teillä oli tämmöinen selvitysryhmä, jossa oli muitakin jäseniä, muun muassa Juha Niemelä ja Seppo Lahtinen. Kuuluko siihen muita, ettei unohdeta ketään mainitsematta? No siinä oli siis tietenkin hallitus. Hallitus ja sitten taustalla oli Juha ja Rislaki Jaska ja muun muassa. Ja kyllä näiden apu oli tietenkin tarpeen. Mutta siinä oli kyllä välillä vähän semmoista yksin tekemisen makua, suoraan sanoen, että hallituksesta oli suuri apu, mutta ei hallitusta joka paikkaan revennyt. No mikä motivoi tämän kaiken tekemään sillä? Mikä oli se motivaatio, millä jaksoi? Mä aavistin ja vaistosin sen ja se itse asiassa tuli todennettua silloin vähän myöhemmin, kun tehtiin tämmöinen selvitys, jonkinlainen markkinatutkimus koskilaisten asenteesta Hakaa kohtaan. Ja sen tuloksena 73% muistaakseni oli sitä mieltä, että Haka on hyvä juttu kaupungille. Ja kaikki oli sitä mieltä, tai suurin osa sitä, että Haka tunnetaan paremmin maailmalla nimenomaan Hakana, ei niinkään paperista, tämä paikkakunta. Joo. Se on kyllä totta. Ja sitten toinen juttu, mikä sen sitten todisti myöhemmin, oli se, että kaupunginhallitus, kun äänesti aikoinaan Hakan tuesta, niin ylivoimainen enemmistö oli sitä mieltä, että Haka on hyvä juttu ja Haka tarvitsee sen rahat, mitä hallitus sille esittää. Valkeakosken kaupunginhallitus. Eli usko tulevaan oli vahva? Usko oli tulevaan, mutta se mikä tässä niin kuin oikeastaan myöhemmin on harmittanut oli ennen kaikkea palloliiton asenne. Se ei uskonut meihin. Me käytiin tekemässä selvityksiä palloliitolle useasti ja esimerkiksi liigalisenssin saaminen oli työn ja tuskan takana. Meidän suunnitelmiin ei uskottu, että meillä on semmoiset vahvat sponsorit tämmöisessä tilanteessa ja sitten siitä saatiin aika paljon selitellä. Tästä onkin hyvä hypätä sitten tähän päivään. No sano muuta, unohdetaan tämä. Joo, hypätään tähän päivään. Nyt sitten Haka on näyttänyt, että olisi kannattanut uskoa. Miltä tuntuu olla täällä tällä hetkellä seuraamassa tätä menestystä, kun Haka on takaisin huipulla? Tämähän on varsin upeaa. En olisi kuvitellutkaan. Silloin ennakoitiin
2010 jotain, että ainakin 10 vuotta menee, että me olemme jotenkin pääpinnalla. Koska se oli semmoista ryömimistä ja selviytymistaistelua. Tämä on tapahtunut nopeammin. Hakan talous on kunnossa, paremmassa kunnossa. Vertailukelpoinen moneen muuhun liigaseuraan. Ja pelillisestihän tämä vuosi on ollut aivan mahtava. Hienoa olla täällä. Sanoit pelillisesti ollut mahtava, niin miten näkisit, mikä sen pelillisesti Hakan joukkueen taas sitten tämän kauden, niin kuin miten tämä menestys on mahdollista, miten näkisit, mitkä on ne ratkaisevat tekijät? Onnistuneet pelaajahankinnat, sehän täytyy ilman muuta sanoa. Ja sitten kyllähän Temen pelittäminen, pelin rakentelu on ollut semmoista, johon tämä joukkue on pystynyt. Eihän tämä nyt maailman tason joukkue ole, mutta tämä on ihan riittävän hyvä Suomen ja vähän laajemmin. Ja nyt se taitaa olla semmoinen valmentajansa näköinen joukkue tällä kaudella, vihdosta viime. Kyllä, taitaa olla. Toivotaan, että Teme on tyytyväinen tähän tilanteeseen. Uskon näin. Kyllä mä sen verran olen häntä jututtanut, että kyllä hän on tyytyväinen. Joo. No, jos sitten mietitään tämän päivän ottelua, niin minkälaista ottelua otat? Vepsu painaa alussa kovasti päälle. Ja Haka pitää linjat ja maali puhtaana. Ja uskon, että Haka ensimmäisellä puoliajalla Hakan pelin luonne on vastaiskuluontoinen. Ja katsotaan nyt sitä, kumpi sen ensimmäisen maalin tekee. Sehän sanelee sitten sen jatkoa. Sanoit, että maalin tekee jompikumpi, mutta uskallatko veikata lopputulosta? 2-0 kotijoukkue voittaa. 2-0 Hakalle. Se tarkoittaisi europaikkaa ensi kaudelle. Näin se tekee. Mitäs ajatuksia siitä? No sehän on jotain semmoista, jota tässä on unelmoitu pitkään. Ja ainoastaan unelmoitu, se realismiahan siinä ei ole ollut muutamia vuosia sitten. Mutta nyt näyttää olevan ja tämä vuosihan on mennyt paljon paremmin kuin uskallettiin odottaa. Ja kyllähän asiantuntijaveikkaussa Hakaa veikattiin tänne enemmänkin tänne puolivälin alapuolelle kuin yläpuolelle. Ja on ollut mahtava näyttö joukkueelta ja Temeltä. Kyllä. Nyt jäädään odottaa ottelua. Katsotaan, miten siinä käy, mutta paljon kiitoksia Heikki haastattelusta ja ennen kaikkea isot kiitokset siitä, mitä olet tehnyt Haka hyväksi. Kiitos sinulle.